Kaikista vaikeinta on aloittaminen. Sen takia mä oonkin päättänyt, että lyön kaikki kortit pöydälle ja mä aloitan ihan uuden projektin ton podcastin lisäksi. Eli seuraavan 28 päivän aikana mä julkaisen 28 lyhyt videota, jossa mä kerron 28 asiaa, mitä mä haluan muuttaa, kehittää tai parantaa itsessäni ja omassa toiminnassani. Nämä 28 juttua mä jaan 5 osa-alueeseen, jotka on hyvinvointi, treenaaminen, hygienia, ulkonäkö ja tavat. Projekti kestää alustavasti 3 kuukautta, mutta jos innostuu ja niin sanotusti motivaatio kestää niin pitkälle, niin saattaa kestää vuoden ja teen tästä vielä joulunkalenterin vuoden loppuun, mutta katsotaanpa miten menee. Ja niin sanotusti sisältö tulee löytymään YouTubesta, TikTokista ja Instagramista ja saattaa löytyä muualtakin ja sitten Spotifysta tuon Splittipodin muodossa. Joten mä linkkailen noin alas, mistä tää projekti pystyy seurailemaan ja nähdään siellä myöhemmin. Tuohon niinku, mikä tää nyt onkaan. 28 lyhyt videon lisäksi nyt tulee se yksi pitkä YouTube-video aiheeseen liittyen. Nimenomaan se splittikä. Tuolla löytyy se yksi jakso aiheeseen liittyen ja niin saasti kiitän kaikkia, ketkä viittiä jaksaa seurailla ja kannustaa. Ja toivotan jokaiselle hyvää uutta vuotta ja tsemppiä omiin projekteihin. Tuohon videon loppuun laitan kuvan siitä, että minkä sellaista listaa on näkyvissä. Mikä siellä on ihan tarkoituksen vähän epäselkeää, ettei nyt kaikki saa etukäteen jo tietää. Niin videoihinkin jää niin saasti jotain selitettävää. Ensimmäinen kehitettävä asia itsellä on niin saasti tämmönen, että haluan tehdä enemmän somesisältöä ja koitan kehittyä tälleen kameraissa puhumisen suhteen. Saattaa auttaa mua myöhemmin ja mahdollisesti saattaa tuottaa mulle jotain hyvää, mitä en jos osaakaan aavistaa tällä hetkellä. Kiitos kaikille. Siinä oli ensimmäinen ja huomenna sitten seuraava kehitettävä juttu.